Että isä nyt katsoo jostakin ehkä tuolta, että no kyllä niillä ihan hyvin menee. Niin. Ehkä niinku arvoista, mitä niinku meillä on molemmilla ollut, niin on just niinku perheen tärkeys ja luonto ja semmoinen niinku terveys ja mitä pidetään arvossaan myös. Että ja haluaa ylläpitää sitä. Niin, aika semmoiset pehmeät arvot. Niin, kyllä. Ne. Joo, jep. Ja inhimillisyys. No me ollaan oltu yhdessä nyt melkein 5 vuotta. Kyllähän meillä on paljon niitä semmoisia, mitä kuulee vähän niin kuin kliseisiäkin kokemuksia, että toinen ihminen sitten on tuntunut alusta saakka melkein siltä, että on tuntunut jo pitkään ja jotenkin tosi niin kuin helppo olla. Niin kuin oltaisiin tunnettu pitempään. Niin. Kyllä. Muutettiin niin kuin ensimmäiseen yhteiseen asuntoon Torniossa vuokralle ja sielläkin meillä oli vain yksi avain, jolla me pärjättiin sitten melkein vuosi. Aika tiiviisti kyllä kuljettiin siinä yhdessä sitten. Musta se oli niin ihanaa semmoista uutta ja jännittävää niin löytää puoliso, jonka kanssa voi muuttaa yhteen. Musta se oli vaan semmoinen ihanaa aikaa. Niin, niinpä. Sillä että... Joo, jostain syystä siitä, niin just siitä yhdestä avaimestakaan ei tullut niin mitään. Ei se ollut mitenkään ihmeellistä. Niin, meillä oli hyvin samanlaiset ehkä päivärytmit ja semmoiset, että... Ja kun oltiin samassa koulussa, niin oltiin yhdessä siellä niin treenaamassa ja sitten mentiin yhtä aikaa kotiin. Mä tosiaan aloitin opiskelemaan Torniossa konservatoriolla 2015. Ja siitä meni varmaan ehkä reilu puoli vuotta, kun sä tulit sitten meidän luokalle. Ja heti alettiin kyllä sillä olemaan niin hyviä kavereita. Niinpä, joo, ja tosiaan soitettiin paljon samoissa porukoissa ja sitten muutenkin ehkä se musiikkialan opiskelu oli semmoista, että oltiin myös iltaisin sitten yhdessä. Siinä sitten tutustui ja meistähän tuli hyviä kavereita kyllä aika pian. Kyllä. No meidän arki on mun mielestä mukavaa ja semmoista kuitenkin aika semmoista seesteistä, voisi sanoa. Että... Mä herään aiemmin. Niin, sä oot semmoinen aikaisin herääjä. Keität mulle aina kahvit. Mä vasta sitten nousen sängystä, kun mä oon kuullut, että jos on keittänyt kahvit. Aiemmin ei kannata. Ja sit sä tosi paljon soitat tuolla yläkerrassa. Ja ainakin pyrin siihen. Pyrit, niin. Toivoisit, että enemmänkin ehtis. Niin. Ja nyt tosiaan kun nyt ollaan vasta vähän aikaa asuttu tällaisessa isommassa talossa, niin sit varmasti pikkuhiljaa asettautuu erilaiset rutiinit ja omat paikat. Et sä soitit teille haitaria täällä alhaalla ja mä soitin tuolla ylhäällä sitten. Niin, kyllä. Niin aluksi soitettiin enemmän yhdessä ja ehkä sitä nyt voisi yrittää tehdä enemmänkin. Se on kuitenkin mukava. Niin on, kyllä. Mutta arjessa meillä on semmoista pikkupuuhastelua aina. Nyt näin omakotitaloasujana niin tuntuu, että sitä niin puuhaa riittää ja sitä tekeekin ihan mielellään. Niin, ja just sitä yhdessä suunnittelua ja semmoista niin tulevaisuuden haaveilla, niin sehän on aika tärkeä. Joo, tosiaan meillä tässä vasta vuoden sisään niin kuoli molempien isät. Ensin minun ja sitten myöhemmin Juliuksen isä. Niin ehkä sen niinku koin sen sun niinku läheisyyden ja sen tuen tosi tärkeäksi, että sä kyllä osasit olla mun kanssa siinä
jotenkin. Niin kuin myös. Mm, Onhan se ollut silleen tosi niin kuin arvokas asia, että on ollut se toisen tuki siinä, kun on kumpikin joutunut käsittelemään kuitenkin jokseenkin samantyyppistä asiaa. kyllä, niinpä. Ja sitä pohdit myös silloin, että miten sen asian olisi, niin kuin, miltä se olisi tuntunut, jos se olisi tapahtunut niin kuin se isän menehtyminen, jos me ei oltaisi oltu yhdessä tavalla. Että miten se olisi vaikuttanut ja miten me oltaisiin siitä sitten niin kuin keskusteltu siitä asiasta, miten me oltaisiin kerrottu toisille siitä isän menehtymisestä ja miten toinen olisi siihen reagoinut. Niin. Jep. Ja nyt oltiin oltu jo yhdessä ennen näitä niin isiemme kuolemia, niin siinäkin huomasi sen, että se tavallaan niin se sanallinen kommunikointi ei ole niin suuressa roolissa. Ja varmaan sullekin oli se kokemus, tai ainakin mulla oli, että mä en niin välttämättä tiennyt mitä sanoa aina. Että miten niin konkreettisesti pystyisi niin muuten kuin sit olemalla läsnä. Ja, niin, se oli tärkeä. Niin. Että ei siinä aina tarvikaan sanoa mitään. Meillä oli aina hyvä semmoinen kommunikaatio sun isän kanssa, että meillä tuli hyvin juttua ja oli samanlainen huumorintaju. Joo, se on hauska, miten niin muistaa isä sanoa, että mitä hän ajatteli Saarasta aluksi, niin sitten nekin oli aika samanlaisia asioita kuin mitä itsellä on tullut susta niin ensin mieleen. Mä en muista mitä sanoja niin hän käytti, mutta jotenkin selvästi niin huomasin, että se tarkoitti sitä samaa, mitä itsekin niin sinussa niin arvostaa. Joo, meidän isähän kanssa tykästyi sun heti ja isä sanoikin mulle monta kertaa, että ette sitten rupea riitelemään Juliuksen kanssa, että pysytte yhdessä. Niin me nyt yritetään vaalia sitä, että me pysytään yhdessä. Vaikka väkisin. Vaikka väkisin, niin. Vaikka mikä olisi. Niin. Mutta semmoinen jäi jotenkin mukavasti mieleen itsellä se, että isä nyt katsoo jostakin ehkä tuolta, että no kyllä niillä ihan hyvin menee. Niin, niinpä. Ja kuitenkin niin tosiasiassa se meidänkin suhde ei ole semmoinen, että meidän arvoperusta olisi semmoinen, että meidän täytyy pysyä yhdessä, vaikka olisi niin jotenkin hankalaa ja ei tuntu siltä, vaan se on kuitenkin semmoinen kumpikin niin sisäsyntyinen asia. Niin, halu. No mun isästä tulee mieleen, mitä itse haluan elämässä vaalia ja mikä musta varmasti onkin, niin semmoinen huumorintaju ja niin kuin musikaalisuus ja semmoinen ja semmoinen niin kuin lempeys. Ja niin kuin, että sitä on niin kuin ikävä isässä. Että aina niin kuin koki itsensä tärkeäksi. Niin, se mulla on kyllä hyvin samantyyppinen kokemus omasta isästä. Että on kyllä sillä tavalla asettanut lapset paljonkin niin kuin etusijalle ja ollut semmoinen lempeä, ymmärtäväinen kyllä. Sanoisi tämmöisiä ihan niin kuin, mitä varmasti monella ihmisellä on, että haaveilee lapsista. Ja niin kuin, että pysyisi terveenä ja semmoisia asioita, että ja niin kuin olisi meillä kaikki hyvin. Niin, ja että lähimmäiset pysyisivät myös terveenä. Ja niin, tämmöisiä hyvin tavallisia, mitä on. Niin, kyllä meillä aika sama ajatus on silleen suht pienestä perheestä. Niin. Että kannattaako tähän maailmaan tehdä lapsia, en tiedä, mutta ehkä 2, 3. Eihän sitä tiedä, miten sitä innostuu. Niin. Eihän sitä voi tietää, saako ei sitä ihan. Sekä on itsestään selvää. Me ollaan tosiaan molemmat on isosta perheestä, tai meitä on 7 yhteensä minun perheessä. Että ei ehkä ihan niin monta. Se niin kuin lasten saaminen ja muu niin ei ole täysin semmoinen suunnitelmallinen asia. Ja, että tämä nyt tulee tapahtumaan, jos on niin kuin täysin meistä lähtöisin, vaan se on semmoinen niin isompi elämään kuuluva juttu. Niin, kyllä. Mutta me koetaan kuitenkin sen tärkeänä, että suotaisiin niin lapselle sisaruksia. Että kun me ollaan itse koettu se niin sisarusten tärkeys, niin että se on niin tosi ihanaa, että on niitä sisaruksia. Että kyllä sinne maalle haluaa ja luonnon lähelle.
asettua. Niin, siis mulla se ajatus on ehkä vähän niin kuin kypsynyt sit sun myötä kuitenkin selvemmin, että aiemminkin se on voinut, niin varmasti ollut sama idea siitä, mutta sitä ei ole ajatellut tietoisesti. Ei ole tullut semmoisia, niin, ei ole ollut semmoinen tilanne vielä silloin, niin sitten ei ole kokenut tarpeelliseksi ajatella sitä, että minkä nyt kuulee monelta muultakin, että ei välttämättä tiedä, että missä sitä niin sitten haluaisi asua. Niinpä. Enkä mäkään tiedä, jos mä yksin olisin, että olisinko mä vielä muuttanut maalle. Niin. Saattaisin asua kaupungissa ihan hyvin, mutta se on niin sun kanssa se ajatus niin lähtenyt. Nyt kun miettii jotain ristiriitatilanteita, niin sitten ne on varmastikin aika pieniä. ei mitään niin kuin... No ehkä jos tulisi joku vakavampi ristiriitakonflikti meidän välillä, niin sitten voisi tulla jotain erilaisia puolia esille, mutta hankala kuvitella. Kyllä, niin, nimenomaan. Joo, kyllä mä sanoisin, että meitä yhdistää semmoinen tietty optimismi ja semmoinen ainakin pyrkimys semmoiseen niin positiivisuuteen. Ja sitten ehkä semmoinen hauska, niin kuin, kumpikin arvostaa semmoista tiettyä lapsenmielisyyttä ja että yrittää sitä niin pitää mukana elämässä ihan niin tietoisestikin.